Porkkana tää Avantti. Siellä on kylmä. Ei onko? Mene vähän liikkeelle. Vähän tatsut helle. Pom, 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 pom. Siellä on Avantteja. Mennään katsomaan Avantteja. Täällä on Avantteja. Siellä on Avantteja, näetkö? Juu. Tuo katsomaan vähän tää viereen. Tää vieressä on katsomaan vähän Avantteja. Onko siellä komia Avantteja? On ne. Siinä on kaikki. Kumpi on sinua Avantti? Mä otan ton. Mä otan tänne. Mä otan tuon. Mä otan sit tuon jälkimmäisen. Ota se, missä on vilku katolla. Joo. Joo. Mä otan semmoinen vittuinen. Sitten mä lukemaan, mitä tässä lukee täällä tässä infotyrkyltissä. Mitä sillä lukee? Siinä on asiakkaat visitoja. Lukee huolto.